Näin on Oulun Kärppien naisten akatemiajoukkueesta pelaaja esittelyvuorossa. Oona Koski, terve Oona. Moi. Justi Oona, reenit päättyneet, mitkä on fiilikset? No oli aika raskas toi viimeinen loppuus toi peli, et vähän vainoa. Niin te pelasitte tuossa lopussa ja näytti sitä, että 4-4 vastaan pelasitte. Joo. Oona, sä oot urheilullinen, kuulin tuossa vähän, että sulla on tommonen urheilullinen tausta. Onko tullut vähän useampakin lajia testattua? No joo, voimistelusta jalkapalloa ja sitten vähän, niin vähän kaikennäköistä. Ja urheilullista perheestä, oliko näitä isoveliäkin pelaa jääkiekkoa? Joo, ja pikkuveli. Ja pikkuveli kanssa, aivan. Minkä aikaa Oona oot tässä akatemiajoukkueessa ollut? No vuosi sitten tuli tähän. Vuosi sitten, eli viime vuosi oli eka vuosi? Joo. Pääsitkö ihan pelaamaan silloin? Joo. Miltä tuntuu pelata akatemiassa? No olihan se ihan kiva, että pojista siirtyi, niin totta kai se vähän muuttui. Kuitenkin oli mukava. Että aikaisemmin olet pelannut poikajoukkueessa, viime kausi sitten pelkästään tässä tyttöjoukkueessa. Joo. Kyllä. Nyt uuteen kauteen, minkälaisin tavoitteen lähtee Oona Koski tähän 2021 kauteen? No, se onhan peliaika, se olisi ihan kiva päästä sinne mestikseen. Että... Semmoiset on niinku tavoitteet? Joo. Miten Oona, kuka on sun suosikki jääkiekkoilija? Tai onko joku urheilija, joku idoli, ketä manita? No, ei silleen ole tietty, mutta Aho ja nämä on ihan hyviä pelaajia. Anteeksi? Aho ja nää ajan. Niin Sebastian Aho. Pistä kopot, meillä on sama. Minäkin fanita Sebastian Aho. Mennään vielä vähän noihin muihin lajeihin. Sanoitko, että tanssia... Mitä siinä olikaan muita lajeja ollut? No tanssia ja voimistelua ja... Tanssia ja voimistelua. Varmaan on hyötyä tähän jääkiekkoonkin niistä lajeista. No joo, vähän joo. Tuleeko vielä tanssittua? No ei enää oikein. Entä sitten voimistelu, niin... Onko ollut ihan pienenä voimistelijana? No mä sille harrastin vähän aikaa, tai mä olin semmoisessa akrobatiakerhossa. Sitten mä jäin tauolle ja sitten mä aloitin taas tuossa vuosi sitten lopetin. Vuosi sitten lopetit voimistelu? Joo. Oho, eli aika notkea tyttö taitaa tämä Oona Koski olla. No ei enää, mä onnistunut. Joo. Miten muuten, miten löysit jääkiekon? No isoveli pelasi, niin pitihän se itsekin alkaa sitä pelaamaan. Minkälaista tyttönä oli silloin, kun aloitit? Minkä ikäisenä aloitit jääkiekon ja minkälaista oli tyttönä poikajoukkueeseen mennä? Mä aloitin vissiin 6-vuotiaana. Joo. Ja no olihan se, niinku, hyvin otettiin porukkaa mukaan ja oltiin vielä niin pieni, ettei ollut hirveän iso taitotaso eroakaan. Kyllä. Mikä sulla on kasvattaja seura? Limingan kiekko. Limingan kiekko, kyllä. Kelle lähtee Oona Kosken terveiset tässä haastattelun lopuksi? No mun vanhoikkavarille Neija Siirolle. Siinä lähtee terveiset. Ei muuta kuin oikein paljon kiitoksia tästä haastattelusta ja kovasti tsemppiä tulevalle kaudelle. Kiitos.